Moi Mia! Onpa ihana nähdä sua pitkästä aikaa. Niin suakin. Mulla olisi sulle kyllä tosi paljon kerrottavaa. Olen Kanervan Kirsi ja Espoon tuomiokirkkoseurakunnassa perhetyön ohjaajana. Mä oon Mia Korttila, Espoon tuomiokirkkoseurakunnasta perhetoiminnan ohjaaja. No? Nimittäin tässä syksyllä on tapahtunut aivan älyttömän ihana asia. Mulla on tullut mun elämään uusi ihana ihminen. Oi että, hienoa! Ja mä oon aivan rakastunut. Ihan umpi pahkaa päätä. Kaikkea mahdollista. Ja siis meillä jotenkin menee niin älyttömän hyvin kaikki, mitä me tehdään yhdessä. Ja pystytään tekemään kotitöitä ja laittaa ruokaa. Ja keskustellaan yömyöhälle asti kaikenlaisista asioista. Ilman kun sä sädehdit niin. Ihan, no, näkee, että sä oot kyllä rakastunut. Se on kyllä jotenkin niin ihana. Ja tuntuu niin älyttömän ihanalta olla sen toisen rinnalla ja läheisyydessä. Ja sitten tietenkin, kun ei pysty aina olemaan yhdessä, niin se on se ikävä, mikä oikein riipii sydäntä, kun ollaan erossa toisistamme. Mistä tämä kaikki tunnevyöry oikein tulee, kun sitä on niin hirveän iloinen ja onnellinen ja sitten toisaalta on yhtäkkiä niin kauhean haikea olo? Se on semmoista tunnemyrskyä oikein, toi rakastumisvaihe. Eli on niinku, kaikki tuntuu niin ihanalta ja ihan kuin olisi vaaleanpunaiset silmälasit päällä. Ja niin kuin olisi pääpilvissä. Joo. Ja toinen sanoo tai tekee, niin se tuntuu aina upealta ja hyvältä. Ja se on tärkeä vaihe kyllä parisuhteessa. Mä muistan kanssa kyllä sitä aikaa, että se oli aivan ihanaa ja ajatteli toista koko ajan ja oli perhosia vatsassa ja toisen näki ja tuntui, että aina ajatteli. Toinen oli koko ajan ajatuksissa. Ja sitten tuntuu myös, että se toinen on vähän niin kuin peili itselleen ja näkee myös itsensä paljon positiivisemmassa valossa, koska jos hän voi tykätä musta, niin täytyyhän mussakin sit olla myös paljon jotain hyvää. Kun aikaa kului, niin olisiko tuommoinen parisen kuukautta, niin sitten jotenkin rupesi vähän huomaamaan, tuli vähän semmoiset tavalliset silmälasit silmille, että toisessa olikin vähän semmoisia erilaisia piirteitä, vähän ärsyttäviäkin jopa. Sitten huomasi, että ahaa, että no, kyllähän tuossa vähän on sellaisia piirteitä, mitkä on todella niin kuin ihan vastakkaisia kuin itsellä. Muistan sukulaisvierailuja, niin niissä saattoi tulla esiin, että onpa erilaiset tavat ja tyylit kuin itsellä. Ja ootko itse huomannut, että olisi tullut jo vähän, kun oot, nyt kuitenkin olette olleet jo vissiin aika jonkun aikaa yhdessä. Siitä mun piti itse asiassa sulta vähän kysyäkin, kun mä oon sitä nyt ruvennut pohtimaan, että hän haluaisi viettää just aikaa myöskin itsekseen. Ja ehkä mulle on tullut vähän semmoinen riittämättömyyden tunne, että mitäs jos mä en riitäkään ja entäs jos hän ei rakastakaan mua niin paljon kuin mä rakastan häntä. Että onko tää sitten jotain lopun alkua? Eriytymisvaihe parisuhteessa on riski erolle. Eli sehän voi kestää 2 kuukaudesta 2 vuoteen. Rakastumisvaihe, jonka jälkeen tulee tämä eriytymisvaihe, jolloin huomaa, että on niitä ärsyttäviäkin asioita. On vaatteiden jättämistä nurkkiin ja on hammastahnaputkilon puristamisia ja kaikkea tämmöistä, mikä tuntuu vähän hassulta, mutta ne saattaa ruveta ne erilaiset tavat ärsyttää. Eli se kuuluu sitten kuitenkin ihan siihen parisuhteeseen se, että tulee myös niitä hetkiä. Kyllä, kyllä se kuuluu, että ei kannata heti pistää eropapereita vireille, että kannattaa olla sitkeä ja kärsivällinen ja miettiä, että okei, että siinä toisessa on vähän erilaisia ärsyttäviä piirteitä, mutta olenko itsekään täydellinen, että mussakin varmasti on paljon sellaista, jota toinen ei välttämättä oikein ymmärrä. Ja kyllähän se semmoinen keskustelun paikka on, puhumisen paikka. Onhan se ihan totta. Kyllä se keskustelu on aina kuitenkin avain kaikkeen hyvään ja tuo tietenkin myös hyvän parisuhteen. Mitä sen eriytymisvaiheen jälkeen sitten oikein tapahtuu? No sitten, jos sitä toista siinä yhdessä sitten yrittää kestää,
sehän olisi niin kuin tarkoitus, että kumpikin tulisi kuulluksi siinä suhteessa, ettei pompittaisi aina toisen mielen mukaan. Mm. Että sehän on kahden kauppaparisuhde. Ja mitä tasavertaisempi on, sitä paremmat edellytykset sillä on jatkua. Ja jatkua nimenomaan kumppanuusvaiheeseen, joka on juuri tämä rakastuminen muuttuu rakastamiseksi. Ja siihen sitä erilaisuuden sietämistä toisessa ja ymmärrystä siihen, että okei, me ollaan erilaisia, mutta parhaimmillaan se voi ollakin ihan rikkaus. Että me toinen voi tehdä toinen toista ja yhdessä me ollaan enemmän. Että se on arvokasta myöskin se, että ollaan erilaisia. Ja sitten jos perheen lisäystä tulee, niin lapsetkin näkee mallia, että miten niin kuin kaksi erilaistakin ihmistä pystyy hyvin toimimaan vaikka tämmöisenä tiiminä yhdessä. Ja kun arvostaa ja kunnioittaa sen toisen erilaisuutta. Ja ehkä päivittää ja keskustelee aina niitä semmoisia asioita, mitkä itselle tuntuu olevan vaikeita, niin puhuu reilusti niistä ja keskustelee asioista. Eli parhaimmillaanhan se erilaisuus on sellaista rikkautta, jossa kumppanit voivat rehellisesti olla juuri omia itseään. Molempien mielipiteet tulee kuulluksi ja pienet hyvät asiat, kuten sanat ja katseet ja kosketus ja kannustus antaa voimia siihen arkeen ja se kerää sellaista kultakuormaa tänne sydämeen, että olen rakastettu ja tärkeä. Ja kyllähän se niin on, että se rakastaminen on sitten tahtotila. Niinhän sitä sanotaan, että tahdonko. Tahdonko joka päivä rakastaa ja tahdonko tänään rakastaa toista.